Kyllä jokainen ihminen on mieluummin tykätty kuin vihattu tai haukuttu. Mutta alakoi se tuntui aivan... Hävetti. En minä ole sinua hävennyt koskaan. Minä olen ollut ylpeä, että tämmöinen se on minun poika. Ja sitten mehän oltiin hyviä kohteita, kun me oltiin pikkujätkiä, jolla takatukka kasvoi, niin vetää turpa tai leikata tukka irti tai jotain. Se on siitä paskasta kasvattanut sen, että vittu täältä tullaan oikeasti. Me olemme voittaneet Euroviisun, nouskaa seisomaan ja huomenna kotona! Meillä on bändillä velkaa useita satoja tuhansia euroja. Joku saattaisi niin ajatella, että ei tässä ole mitään vitun tolkkua. Se vaihtoehto sille, että mie en olisi lordi, niin se vaihtoehto sille on se, että mie on kuollut. Vittu nää on fucking